Niin, se on taas kokkailuaika täällä ja sitten mulla on täällä kattilassa jo kiehumassa jotakin, mitäköhän täällä nyt sitten onkaan. Tämmöiseltä näyttää. Elikkä on hernekeittoa tulossa siinä ihan kunnon satsi. Morjensta. Elikkä tuota hernekeittoa on ollut liossa eilisestä asti nuo herneet siinä. Semmoinen pussillinen 500 grammaa, kun sitä nyt oli ja nyt tuota pitää tunti keittää sitä ja sitten lisätä siihen se sianliha, ei kun tämmönen tofu, pallerot tai kuutiot. Sitten keittää vielä taas tunti. Tämä on aika hämäläistä ruokaa tämä hernekeitto, että siinä saa pari tuntia sitten odotella, että pääsee syömään. Mutta ei mulla nyt sillä tavalla, että tarkoitus tänään tätä syödä, vaan tuossa ehkä huomenissa tai sitten loppuviikkossa elää sitten hernekeitolla ja päästöt saattaa olla sen mukaisia sitten. Elikkä tuossa on mulla vielä sipulia pilkuttuna ja sitten tuossa on tuota sopaine. Tämmöset tofuja valmiiksi marinoituja ja kypsytettyjä ja kuutioksi tehtyjä siinä. Niin eiköhän tuolle ihan syötävää. Ainakin muuten nuo tofukuutiot on hyviä monessa ruoassa siinä. En minä kyllä joka päivä niitä syö kuitenkaan, ettei niin mahdottomasti. Tuleeko hyvää keittoa? No sen näkee oikeastaan sitten. Kyllä se pitää. Mä en ole tämmöistä hernekeittoa ennen tehnyt tämmöisen vegaanisena versiona siinä. Eikä muutenkaan hernekeittoa, mutta burkkihernekeittoa. Nyt on sitten tätä tarkoitus tehdä siinä. Tuossa tuo valmistettu ruoka siinä tuijottaessa, kun siihen menee kuitenkin 2 tuntia, niin että te jaksa tuota kattilan kuvaa siinä katsoa koko ajan. En tiedä, jaksatteko tätä naamaakaan sen puoleen siinä. Tuolla näyttää tuossakin on poikatikku tämmöistä jotenkin smoothieta tuossa tehosekuttamista. Tämä on muuten hyvä tämä vilpa. On äänekäs ja tehokas siinä. Tää homma. Onko juuri pontikkaa? Olen. Mutta en nyt. Ja i-kappia käsin tuommoista uutta tuotetta siinä. Mitä en ole ennen käyttänyt. Ihan tuolla kahvimainoksissa siinä. Ja tuolla on näitä, no mä näitä näyttänyt ennenkin näitä lasisaappaita, jos on katsottu Saksan pähkinä. Ja se siemeni tuossa auringonkukaan siemeni ja kurpitsan siemeniä. Ja tuossa on jotakin pähkinöitä ja tuossa on manteleita. Ja heinä, semmosia. Ja sitten täällä on muuta tämmöistä kasvisevästä. Vähän se. Se ei aina ole kyllä hyviä ne tofu-ruuat, mitä siinä on, mutta se on kyllä hyvin vaihtelevaa. Siinä vähän riippuu, millä tavalla ne tehdään siinä. Ja minusta ne ei pitäisi olla semmoista purkkamaisia ollenkaan siinä, että ne pitäisi olla semmoisia rapeita, vähän sitkaita, purtavia kuitenkin. Se on minun makuun siinä, mutta jos on semmoinen purkkamainen, niin ei se oikein houkuttele syömään. Että olen joskus ravintolassa saanut oikein huonoa tämmöistä tofu-ruokaa tilannut siinä, niin ei ollut hyvää siinä. Toisaalta on tehty semmoisia, tuolla, missähän mä nyt olin, Dubrovnikissa, sieltä tuli oikein herkullista ruokaa. Tofu on soijasta tehty tämmöinen tuote. Se on niin kuin liuotettua, jauhettua soijapapua ja siitä sitten se saa ostettu siitä se, mikä tulee se valkuaisaine ja muuta. En ole Eija Kantolan isä. Näitä Kantolan nimisiä on joka puolella Suomea siinä, että ei ole mitään takia, että ollaanko mitään sukulaisia kaukaisiakaan edes. Niin on. Että semmoisia. Enkä ole sen SDPn kansanedustaja Kantona senkään sukua kyllä. Että joku sanoi minua sen näköiseksi, en muista hänen etunimeä, mikä se nyt oli, entinen joku piispa tai pappi kuitenkin. Semmonen tyyppi. Roos kutsui seuraajia ja saahan tänne tulla katsomaan minun juttuja siinä. Mitäpä kurkat tuossa. Joo, näytän mitä. Elikkä tästä tulee hernekeitto, se on ensimmäinen keittovaihe menossa. Tuo herneitä ja pari litraa vettä. Robin Williamsin näköiseksi minun on tässä sanottu kyllä joskus, vaikka mä itse en kyllä oikein ole vakuuttunut siinä. Tuossa laitan sitten tämmöinen sofain tofu kuutiota laitan siinä ja sipulia ja tietenkin sitten jotakin muutakin sinne tulee. Tuon makua antamaan tietenkin suolaa ja sitten ehkä jotakin kaurakermaa tai jotakin. Laitan sitten, että tulisi vähän rasvaakin sitten siihen. Ettei nyt ihan semmoista kovin liian terveellistä tulisi siitä ruoasta.
Ja kyllähän ruoassa pitää rasvaa olla, ja se rasvaton elämä on kuitenkaan oikein suju. Menee turhan kuivakkaaksi tyypiksi kyllä koko mies, jos rasvatonta ruokaa vain syö. Eihän sitä jaksakaan. Joo. Joo, ja mä tässä jossakin vaiheessa laihdutinkin vähän sen siinä, kun meinas paino ruveta nousemaan. Se on periskooppaan täällä, mutta kuvaa vain nyt itseään. Että... Tää on varoittaa tuossa, että pekonista mä en ole koskaan kyllä pitänyt. Joo, joo. Ei ole. Joo, ettei minulla pekoni tule minulle oikein maistunut koskaan. Ja nyt se vielä vähemmän, kun mä oon pensyä ollenkaan lihatuotteita. Tässä. Oho, painas tulla vähän yli. No sitä en kyllä kuonnut. Eihän sitä kaikkea. Eikö se täällä kyllä se periaate, että kuvataan vain ne onnistumiset? Jos kun menee pieleen, niin sitten sitä ei kuvata. Vähän niin kuin Facebookissa. Sielläkin on vain niitä positiivisia juttuja. Tai sitten valitetaan jostakin semmoista yleisestä vitutuksesta tai jostakin. No ei vaiskaan. Vähän liioitteli ja käristi. Kyllä siellä tulee ihan tavallistakin juttuja. Joku ihan omaa suruaankin siellä purkaa siellä Facebookissa. Että mä oon kyllä nähnyt näitä. Ja siellä on. No, siellä oli vissiin joku rahakuljetuksen ryöstö tuolla jossakin moottoritien varressa siinä. Että ei ollut kyllä ihan näillä enää seudulla, mutta eivät vissiin saaneet mitään saalista ne ryöstöjät, mutta pääsivät kuitenkin karkuun. No, vähän pienemmälle Hernekeiton keittäminen ei ole kyllä mikään semmoinen hoppusamiehen hommaa ollenkaan siinä. Elikkä pitää ensin liottaa sitä noin vuorokausi vedessä ja sitten keittää ensin tunti ja sitten lisätä ne muut lisukkeet ja sitten keittää vielä toinen tunti. Ja sitten vasta valmista. Hernekeittoa. Hokkaile. Aha, banaanilettuja olet tehnyt. Ne on kanssa hyvä. Mä joskus olen tehnyt lettuja just niin sillä tavalla hyviä tuli, että tulikin mieleen, että voisi tehdä joskus toistakin. Joo, sitten mä ostin uutta tuotetta tuo Oatlilta, mä vaan näytänkin sitten hernareja ja pannaria. Mä näytän, minkä ostin siinä. Ostin tässä kaurapohjaisen tuotteen. Ruisleipää ja tuo kyllä vaikuttaa aika hyvältä. Tämmöistä ostin, mitä tää. Mitä tän nimi nyt ostin? Poomakka. Se on semmoista levitettä. Ah, nyt tulee kiehuu tällä kohtaa yli, katso. No, hui. Mä sovi, kun tuun kattilaan. Pitääkö hommata iso? No niin, että nähdään ei mitään ylikiehumista kuitenkaan. Refleksi pelas siinä, niin Joo. Joo, työpäivä oli ihan tämmönen tavallinen työpäivä, toimistopäivä tietokoneen ääressä kirjoittelemista ja mulla tuli taas paha tapa, että mä istuin siinä ja kirjoittelin ja tällä tavalla niin tuli niska ja hartia kipiäksi siinä, että vaikka mulla on semmoinen sähköpöytä, että voi niin kuin seisaltaankin kirjoitella. No voi hyvänä aika housuturipäis. No miten se nyt niin käy? Taitaisi katsoa tuo. Aha, joku kommentoi minun juttua Facebookissa, mitä mä oon sinne laittanut viimeksi, kun vielä tänäänkin kommentoivat sitä jotakin. Hanna Eriksen, eli minun esimieheni tai naiseni, lähettää näköjään viestejä. Pitäisikö niitä lukea? Mä nyt kyykkyjä, kolmerät. Joo, tuttu tilanne kyllä, että on mullakin huusut joskus revenneet siinä kyykistellessä. Tai muuten, jos on sinkunut tuolla rakennuksella, sillä oli, niin siellä on niitä repeli useammakin. No se on hyvä taito, minä en kyllä osaa siinä. Hyvä, jos napit saa nommeltua paikalla, jos lähtee irti. Onneksi on vaimo, joka on hyvinkin näppärä siinä hommassa. Joo. Joo. Mitähän tässä vielä? Mun varmaan pitää ruveta syömään tässä siinä aikaa, kun tuo ruoka valmistuu. Mitähän tässä nyt syöisi? Ottaisi vaikka... No, pitää katsoa, mitä kaapista löytyy. Harrastat ompelua. Kuule, sinä harrastat sitä, niin sinähän se taito paranee kokemuksen myötä. Sitä oppii ja rutinoituu siinäkin tehtävässä siinä. Mutta
sinähän voi käyttää aika paljon mielikuvitustakin sitä ja olla niin kuin luovaa työtä se umpeleminen ja muu tämmöinen. Niin. Näyttää, että tuo kattila saattaa käydä vähän pieneksi, että pitääkö me ottaa tuo megaluokan kattila, mikä tuolla on tuolla kaapissa tuo homma, vai toinen pienempi kattila tuohon rinnalle. Sitä tekee paljon kernekkeittoa, niin sitä saa viikon syödä sitten. Mistä täällä on puhuttu? Ja mä tässä kokkailen hernekeittoa kentän kattilassa tuossa. Ei se nyt megaluokan ihan ole. Siinä on täynnä melkein sinä nousee tuossa kuureita pintaan. Tuossa on muut ainekset, mitä siihen sitten tulee. Ja 2 tuntia saa niitä keitellä ja sitten tulee vasta tuota hernekeittoa. Päästöjään sitä varmasti aiheutuu, mutta ehkä ne on aika luonnollisia. Luonnollisia päästöjä sitten. Varsinkin jos ottaa tuoretta ruisleipää siihen vielä sitten kavereksi, niin jo kuuluu. Joo, mutta kyllä mä nyt tässä tämän lähetyksen taas niin lopettelen ja palaan sitten ehkä illemmalla uudestaan, mutta nyt pitää alkaa syömään jotakin tuossa, muuta kuin tuota hernekeittoa. No niin, saattaa käydä. Mutta hyvää illan jatkoa teille ja kiitos seurasta. Heippa!